Kiitoksia. Arvoisa puhemies, kansalaisaloite on tärkeä, koska se on niitä harvoja Lissabonin sopimuksen mukanaan tuomia uudistuksia, joissa voidaan sanoa, että se konkreettisesti lisää kansalaisten suoria vaikutusmahdollisuuksia. Tietysti tämä on vain pieni askel ja miljoonan nimen kerääminen on iso urakka. Ja silti sillä voidaan vain esittää komissiolle, että sen pitäisi tehdä jotakin. Komissio sitten päättää korkeassa viisaudessaan, tekeekö vai ei. Kuitenkin jos kansalaisaloitteesta, jos siitä tulee onnistunut kokeilu, kuten toivon, niin on hyvin mahdollista, että sen jälkeen kansalaisten suorien vaikutusmahdollisuuksien tiellä voidaan edetä edelleen. Siksi nyt kun luodaan puitteet tälle kansalaisaloitteelle, on erittäin tärkeää, että nämä puitteet ovat määritelty niin, että aloite voidaan tehdä hyvin niin kuin helposti ja että nämä puitteet ovat selkeät ja ymmärrettävät, niin että ei luoda turhia toiveita tai väärinkäsityksiä. On keskusteltu tällaisesta ennakkotarkastusmenettelystä. Minusta se on asia, jota pitää hyvin tarkkaan kyllä miettiä. Siinä voi olla hyvät puolensa, mutta toisaalta en tiedä, onko sitten oikein, että siinä vaiheessa karsitaan, antaa kansalaisten sanoa kantaansa. Sitten on mielestäni tärkeää, että tämä kynnys eri jäsenmaiden osalta, eli lukumäärän osalta, ei nouse liian korkeaksi, vaan että neljäsosa riittäisi tähän, että aloite katsotaan tehdyksi ja sitä luvataan viedä eteenpäin. Nyt on siis huolehdittava siitä, että asetuksella ei luoda tarpeettomia esteitä tämän kansalaisaloitteen toteuttamiselle, vaan tehdään selkeä ja yksinkertainen ja toivotaan, että tulee paljon aloitteita ja komissio vie ne eteenpäin.